lähdettäessä, joten Kostner kärjessä edelleen, kun Mao Asada liukuu jäällä. No niin, nyt onkin sitten jännät paikat. Mao Asada epäonnistui olympialaissa, mutta nyt on se hetki ottaa uran 3. maailmanmestaruus. Ja muistamme, kolmoisaksel katsotaan kyllä. Totta kai tuo Asadan tavaramerkki on taas suunniteltu tähän ohjelman alkuun. Katsokaa, siinähän valmistautuu vielä tuohon eteen ulkokaariponnistukseen mielikuvin. Tietää, että minuutti on aikaa tuon nimen kuuluttamisen jälkeen hänellä aloittaa ohjelmansa. Muuten tulee diskaus. Näitä diskauksia ei ole nähty vielä kertaakaan, ei tietenkään tänäänkään. Nyt ollaan valmiina ja ensimmäisenä elementtinä lienee tuo kolmoisaksel. Tänään se kulkee myös vapaa-ohjelmassa. Ilmava, komea kolmoisakseli, joita emme nyt analysoi sen enempää. Meille kelpaa tämä vai mitä, Jere? Kyllä, otetaan vastaan Rahmaninovin ihana musiikki. Toivotaan, että ohjelma jatkuu hyvissä merkeissä. Hienoa. Kolmoislippi, kolmoisritti. Nythän ei helpota tuota yhdistelmän jälkipuolta, vaan tekee kolmoisyhdistelmän vaikean sellaisen. Ja kolmoiswoods. Kaksoisaksel. Tuo jää tuonne selkärankaan tuo kierrosmäärä helposti. Ja kolmoissakko. Kolmoislippi, kahden kaksoisritin yhdistelmä, ei tässä mitään ole, hienosti menee, komeasti, vahvasti Asada etenee liikkeestä toiseen ja vakuuttaa varmasti katsojien lisäksi myös tuomarit osaamisellaan.
Maailmanmestari 2008, maailmanmestari 2010 ja nyt on maailmanmestaruus 2014 myös kovin lähellä. Näin uskallan sanoa. Mao Asada tekee lähes virheettömän ohjelman tähän paikkaan. Iskee tuon paljon puhutun kolmoisakselin, johon oliko pääministeriä myöden olympialaisissa puututtiin, että pitääkö sitä tehdä vai eikö sitä pidä tehdä, kun niin sinnikkäästi Asada sitä on välillä kuin päätään jäähän tai seinään hakaten iskenyt. Ja nyt näissä kisoissa se onnistuu sekä lyhytohjelmassa että vapaa-ohjelmassa. Mutta wow, mikä tunnelma, mikä tahtotila oli tässä Asadan suorituksessa. Ja hän pystyi kasvattamaan intensiteettiä loppua kohden. Juuri tuo loppu oli tämän ohjelman kermavaahto, voisi sanoa. Aivan huikea puristus tuonne ilmaisun tasolle sieltä flow-tilasta, jossa nämä hypyt tehtiin. Ja sellainen osoitus hänen lahjoistaan ja kyvystään tehdä vielä enemmän kuin mitä oikeastaan osaa teoriassa. Hieno akseli, upea, aivan puhdastakin puhtaampi, näemme tuon alastulon. Kyllä se on aivan puhdas akseli, ilmava. Ja minusta tässä ohjelmassa sen lisäksi, että oli kolmoisaksel, oli myös tuo kolmois-kolmoisyhdistelmä, vaikea flippiritti, jota emme ole nähneet muilla toistaiseksi. Ja sitten vielä tuo tietynlainen ilmaisun vahvuus, joka juuri erottaa jyvät akanoista. Jyvät ovat mestareita ja tässä yksi heistä. Mao Asadan hillitty olemus. Hän ei kalastele käsien taputuksia missään vaiheessa. Se perustuu vain tuohon osaamiseen, tuohon taitoon, joka hänellä on. Se herättää ihastusta ja on helppo lyödä kädet yhteen ja sanoa hyvä, viehättävä olemus ja yksi maailman parhaita tekniikoita naisluistelussa. Ilman muuta, ja Suzukin tavoin myös Asada lopettanee uransa tähän kauteen. Ja mikä huipennus se olisikaan voittaa MM-kultaa tämän yleisön edessä. Näette siellä, miten japanilaisyleisö reagoi, kun Asada ohjelmansa päättää. Tuo viimeinen askelsarja oli aivan huikea. Tuli mieleen Laura Lepistön askelsarja ja Laura on usein kertonut siitä, että se tunnelma on se, jonka hän muistaa ehkä herkimmin omalta uraltaan, kun pääsi tekemään sitä askelsarjaa täydestä sielusta ja sydämestä. Ja nyt vertailu käy siis Karolina Kostneriin, jonka yhteispisteet olivat 203 ja riisaat kyllä Asada 216-69 tästä vapaa-ohjelmasta päälle 138 pistettä. Hän on ylivoimaisesti myös tämän vapaa-ohjelmakilpailun toistaiseksi paras ja ottaa nyt tukevan otteen MM-kullasta, kun vielä 3 luistelijaa on jäljellä.